No niin, tervetuloa lähetykseen. Viimeksi jäätiin pienimuotoiseen pulaan. Jos katsot tätä jälkikäteen YouTubesta, please tykkää ja ehkä mahdollisesti liity kanavan tilaajaksi. Muuten YouTube-algoritmit ei yksinkertaisesti näytä näitä videoita kenellekään. Alright, ei muuta kuin sitten kärsimykseen. Hypätään suoraan niin syvään päähän. Soundcheck. Ja olemme niin kirjoittuja tällä hetkellä. Why, what a surprise. Oh, somebody you welled up. Eli uuteen Londoomeen kehotettiin, että sinne kannattaa mennä. Siellä on parannus. Tosiaan, se parannuksen kyllä kirouksen saa muualta. Tarvii vaan seestää, oliks tonne näitä. Hyvät lähtökohdat tähän striimiin, kyllä. Puolen lähellä on. Täytyy katsojillakin olla jotain jännittävää. Okei, tää ei ollut ihan suunnitelma. Tää ei ollut suunniteltu, mutta kuitenkin. No. Antikö toi hissi takaisin? Toinen hissi oli niin automaattisesti tullut. Liukasta, joo. Oli liukasta. Näihin voi he harjoitella noita rakennuksia. Selvä. Pääke. Transitors. Niin joo, tän. Toi on se, mitä kannattaa käyttää sitten. On se kyllä aika inha, että pitäis mennä alas kellariin ja siellä on niitä basiliskejä. Siellä näyttää sammakoilta tässä pelissä. Okei.
mites katsojien päivä on mennyt? Se ei mennyt edes millään tavalla huonosti. Ihan pikkasen tehokkaampi ase, niin tappaisi kahdella. Joo.
Pelin ääni on aika dominoiva. Saako mikkiä hieman kovemmalle, jos mä puhun kovempaa? Tai pistän pelin ääniä pienemmälle. Se voisi olla tietysti. Mites nyt sitten? Onko vielä tota ääni tosiaan niinku huono? Sanoisin, että parempi. Joo, mä se mieluummin säädän tota pelin ääntä kun tosiaan niinku mikkiä, koska sitten se mikki voi helposti olla liian voimakas ja se on Windows ja se ei välttämättä niinku taas halua meidän kanssamme tehdä yhteistyötä ja mukavaa, niin. No, miksi et sä ota kohti? Okei, yksi kerrallaan piti ottaa, mutta jos mä otan ne kaksi kertaa, niin kaksi kerrallaan, niin sekin varmaan toimii ihan hyvin. Lähden painamaan väärää nappia tuossa, noin 1, 2, 3. Niin mä mietinkin, että mä oon laskenut väärin. Okei, joku joi potionia ja se tapettiin välittömästi. Siinä on seinässä kummitus. Kummitus, joka luulee olemassa ovella. Kirouksia löytyy kyllä. Hetkinen, pääsikö tästä mihinkään? Päässyt muuta kuin manalaan, siis pikahissillä, mutta tästä. Joo. Kummituksen ääni kuuluu, ei ollut takana. Ääni, tää oli tää hauska paikka. Joo. Okei. Siinä on tommonen tippunut kerralla hörpakkoon vaan tota noin tossa oli tolle. Mä muistan näin viimeksi tullut mun päälle.
kadonnut johonkin. Tuolla HP:lla haastava, no joo. Siinä joku tipahti kanssa. Varovaisempi vaan olla ton kanssa. Weakness kicking. Mä en osaa valitettavasti niinku... hyvin potkasta, että uskoisin itseeni, että Transient-kurssikin, niin niillä pärjäisi sitten, jos haluaisi. Käytännössä mitä mä teen tässä, mä opettelen tasoa läpi. Yksinkertaisesti, että missä on mitäkin. Kun tietää tason, niin sitten osaa ehkä omaa peliä suuntaa sen mukaan. Kaukaa mä aloitin tuon yhden, niin, mutta ei se mitään. No niin, montas täällä vielä oli. Sinä olit ainakin. Ouch. Senä sisään ei oikein voi lyödä, tai tää kaveri on ainakaan vielä niin voimakas, että voisi lyödä. Varmaan sen kiveen sisään.
viimeksi 6 tonnia se parannus. Joku sen poista. Aami appelsiinimehulla eteenpäin. Okei. Ei, tönäs mut alas. Ei, hetkinen. Peliä ei ole kai menetetty vielä. Vielä. Ehkä. Vahva ehkä. Vahva ehkä. Ups. Joten... tää ois päässyt pois. Katsotaan, että jotenkin ois päässyt pois. Noita tulee vähän joka puolelta. Mikähän tossa ois hyvä taktiikka? Väijytyksen voittaminen on... Siinä on se ikävä puoli, että ne voi leijua ja ne voi tippua. Se on vähän ikävä yhdistelmä. Tää tarkoituksella. Tietysti äärimmäisen hyvä esimerkki pelisuunnittelusta, missä niinku on niinku tilan ja ulottuvuuden käytöllä niinku luotu vaikeutta. Mä en kyllä tiedä, missä mun näin tiputtamat sielut sitten on. No joo. Uran turhautumisen ja näihin sivusta kärsijöihin täällä näin. Tää on kyllä rento paikka tässä. Kuus donaa klonkulta parannuskeinon 4 donaa Osvaldilta kirkonkellolla. Joo, ei oo hirveen iso ero. Mä vaan mietin sitä, että jos mä grindaan, niin mä mieluummin ehkä grindaan jotain uutta paikkaa sillä lailla, niin että tulee. Tässä on käynyt jotain hyvin mielenkiintoista. Peli lähettää tänne, niin todennäköisesti se on niin halvempi, mutta... Tai sitten ei ole paljon halvempi, mutta täällä on. Kenessä näytä, missä sinä kuulot ja minä jatkan porskuttamista. No-o. Oh.
vaan ammun ton, koska mä pystyn. Tiedän, miksi toi menettää lukituksen jossain vaiheessa. Nyt lähti pois sitten. Kaikki sanoo sitä klonkoksi. Mä sitä yhtä kauppiasta siksi. Mä sanoisin sitä oudoksi naiseksi. Nyt. Tästä pääsee jonnekin. Aa, tästä pääsee tonne alas. Eli jos mä oon niin tuolla. Klonk kuulostaa niin klonkkuimitaatiota. Joo, kyllähän se semmonen ajatus voi hyvinkin tulla. Ei. Oho. Mä tipuin tosi syvälle. Niin jo, täällä on tän alla on joku paikka kans. Kaveri on taas tossa. Kid. 3300 tiedosta. Nope. Todi loistava. Mikä oli loistava? Sitten luuni tuli. Sitten joo, kyllä teki. Ja toi on vaan... Saa olla jatkuvasti keskellä. No, kieli keskellä suuta noitten kanssa, että... Ylipäätään niinkun... Iso vaara, että taas tullut tuolla. Mä en tiedä, saanko mä tuota sieluja takaisin. Vahva ehkä.
ei ole ihan niin montaa paikkaa niin kuin avoimesti taistella noita vastaan. Tästä pääsee jonnekin alaskaan. This is unusual. You haven't lost your head. And more importantly, you're free. How on earth? Well, I shouldn't have cried. I'm Rickett Vinod. Rickett. I was once an established smith, but look at me now. Can you believe it? Täällä on uusia kavereita. Tervetuloa. Mutta korjata asetta jossain vaiheessa. Okei, se on tuo ylhäällä. Tai no, ylhäällä. Tuo ottaa aina lyödessä etuaskeleen. Mikä on niin kuin ihan niin kuin riippuu millä etäisyydellä ollaan. Oletusarvosti tää peli olettaa, että ollaan kaukoetäisyydellä, halutaan päästä niin kuin lähemmäs. Ouch. Pitäis me oikeita nappia oppia painamaan. Sitten ehkä ei tule työtapaturmia niin pahasti. Thank you.
Tänään pitäis ilmalla Tsernobylaitia testata. Se on tuo alhaalla. Eli... Dark. Tuli muuten aika lähellä, etten tipahtanut veteen. Siis silleen niinku snadisti. Ja mä oletan, että kun mä tiputin ton aikaisemmin ton tikkaat, niin se on vielä. Ne tikkaat on vielä siellä. Ala-asennossa siis. Juu, on. Ja jotkut asiat sentään pysyy. No, pari tyyppiä tuolla alla oli vähän ikäviä. 13 tonnia. Paskan marjat, mä lähden kulonkun luokse. mä teen nyt niinku järkipäätöksen. Järkevä mies ei pelaisi muuten Dark Soulsia, mutta niin. Mä niitä järkipäätöksiä saa kyllä tehdä. Sillä niin. Joko riitti. Ei kun mä haluan täydet helat. Sen jälkeen kun mulla on täydet HP, sitten mä tuun tänne niin transient kurseen kanssa niin kuin eksporttaa. Koska noista saa ihan kohtuullisen hyvät sielut, sanoisin. Transient-kurssi varmaan tarkoittaa, että se on yhden elämän päällä tai jonkin aikaa. Siis tärkein asia on saada sieluja. Siis. Tässähän ei ole niinku mitään niinku sen kummallisempaa taktista, koska ei ole niinku loppujen lopuksi niinku hirveetä managerointia, että saisit paremmat aseet tai jotain muuta sellaista. Vaan ihan yksinkertaisesti se, että kuinka kova taistelija sä oot. Okei, tästä pääsis johonkin. Mielenkiintoista. Näytti vähän Dark Root Cavernilta vai mikä paikka se oli. Kuitenkin. Joo, voi olla ihan fiksu valinta. Kyllä mäkin luulisin, että se on ihan hyvä. Koska siis... Kyse ei ole siitä, että jokin asia on vaikea, vaan se, että sä et saa tehdä virheitä. Jos peli ei anna anteeksi yhtäkään sun tekemää virhettä, niin se on semmonen 800-luvun niin kuin peli, että sä aloitat tyyliin alusta sitten. Teet yhden virheen. Koska virheitä tulee aina. Niin se, että paljonko sulla on resurssia käyttää sen virheen korjaamiseen, esimerkiksi osumapisteitä. Se on ihan hyvä, että muut selviytyjät ovat tukevat tosiaan niinku. Niin joo, loitsu ei kuulut hintaan.
Videoista oppia kokemusta kerttuu joo, mutta siis... No. Mutta se on niinku lähinnä hyvin todennäköistä, että... Tuossa mä en vaihtanut tarpeeksi nopeasti. Niin kun on niin kun kokeneillakin tapahtuu virheitä. Se on ihan ok. Voi tehdä lisää virheitä. Joo, siis sehän helpossa pelissä, jos sulla on paljon tyyliin niin kun osumapisteitä, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että sä voit tehdä paljon virheitä. Jos ymmärrätte, mitä mä yritän sanoa, että jos sulla on paljon resursseja, millä mällätä, eli se on helppo peli, niin se on anteeksiantava ja silloin myöskin niin kun, sulla mahdollistetaan se niin kun virheiden tekeminen. Dark Souls ei mahdollista samassa määrin virheiden tekemistä. Itse asiassa tarkoitus on, että pelaaja olisi vähän niin kuin jatkuvasti ahtaalla. Niin sen takia sitä nimitetään vaikeaksi peliksi. Osta kaksi, koska luulen, että niin kun tulen tosiaan niin kun hyvin todennäköisesti saamaan kerroksen vielä, jos silleen niin kun, jos ihan tosissaan mulla on. Todennäköisesti tulee, joo, se on ihan totta, että HP:hen kannattaa investoida. Et se on, että mikä se tasapaino on, se budjetointi, että mihin sä pistät, niin kaikkialle menee, niin. No niin, missä ne kamat on, mitä mä ostin? Varvin dakkeri on tossa. Mä ymmärrän kyllä, että siis toi oli ihan haastava vaihe, että niin kun, okay, että pelaaja niin kun pääsee sinne niin kun pohjalle siinä syvänteessä, niin sitten, okay, nyt sulla on puolet sen HP:stä, että sä voit niin kun jatkaa tällä tai sitten niin kun hakee parannuksen. Loitsua parilla todella. Oh hello. Okay, ei ole. Tää kaveri ei myy loitsuja. Dark Soulsit pelaa ainakin pelin kehittäjän mukaan. Peilaa ainakin pelin kehittäjän mukaan elämään, koska elämässä tulee vastaan haasteita, jotka sitten lopulta vaikeuksien kanssa voitetaan. Tää on ihan totta. Tää on ihan totta, että...
Sä oot liian tyhmä, et se opettaa sulle lodgea oikeesti. Ja mulla puuttuu statteja vai? Niin velhopeli tässä taitaakin olla vähän omanlaisensa tapa pelata tätä. Velhopildin hiljattain. Minkälaista on pelata tässä Dark Soulsissa velhoa? Kertokaa mulle ihan suoraan, että onko se vaan, että sä välttelet kaikkea ja näin edespäin, että minkälaista peliä se itse asiassa on? Ei ihan helppo. No ei varmasti. Kaikki pisteet vaan staminaa ja sitten paukutetaan eteenpäin. Okei, transiat kutsuu näköjään tilastaa aika hyvin. Se ei vie yhtään staminaa loitsiminen. What? Okei. Sepäs on mielenkiintoista. Nurkan takana yksi. Se yritti lyödä. Se on ujo kummitus, se meni piiloon. Toi yksi sormus, mikä vähän parantaa aina. Velhoa voi puffata asetteen kilpeä miekalla. Mielenkiintoista. Täältä muuten ampumaan. Näissähän on kollisiot vähän aina niin ja näin, kollisiomessit.
nyt ihan, mutta... Mä siis yritän ärsyttää sitä. Okei, on aika voimakas mies, jos lyö tosta jousellainen kivestä läpi, mutta silti... Tästä näkökulmasta mä saatankin itse asiassa osua huomattavasti paremmin. Miten se ei mukaan ota osumaa? Tää on joku skriptattu tilanne, niin... No joo, ei se ota yhtään lupa. Okei, kirous oli poistunut. Okei, eli kirous on niinku, se on vaan tietyn aikaa voimassa. No joo. Niin se kannattaa pistää vasta sitten päälle, kun lähtee oikeesti tappelemaan. Onpas tässäkin vaihtoehdot. Valla HP:lla tai niinku kirouksessa, jos on aika. No ja, joo. Siis jos noin voisi ohittaa ja päästä suoraan loppariin käsiksi, niin sitten voisi Homeward Bonea käyttää ja yksinkertaisesti vaan poistua. Kannattaa laittaa se kvinkki pitemmäksi, joo. Toi vois muuten olla ihan toimiva. Tää on muuten aika huonossa kunnossa. Mä täytyy käyttää jotain muuta. Tää on Dark Souls, mitä tää niin joo totta. Pääsi unohtumaan. Thank you.
kuinka kauan se olisi päällä? 10 minuuttia ehkä. Miten? Lukittu kohte, mutta kaveri ei osaa lyödä lukittua kohde. Mitä ei? On aika pitkää. 20 minuuttia. Vartti. En tiedä, täytyy katsoa. Okei, mulla on sielu tuolla. Kirouksella selviää helposti. Joo. Toivotaan. Ehkä hieman mä lisäisin tähän hahmoon voimakkuutta. Siihen voisi seuraavaksi investoida. Se on yli 5 tonnia, toi taas on nousu. Niin on, kun noita tulee jatkuvasti. Oh? Mihin ne nyt lähtee? Saatto Pathfinding mennä rikki vastustajalta ja sen takia lähti niin peruuttamaan taaksepäin. Tässä on tämmöstä pientä randomisaatiota, että ne ei aina ihan toimi niin kuin kuvittelis. Noniin. Mun mielestä mä osuin tästä viimeksi. Ja mä haluan vaan käytännössä saada ärsytettyä sen liikkeelle. Joo. Huono kulma tästä. No niin, kyllä se nyt ottaa ohi.
terveydestiili ja samat kaverit. Tuli oma sekä kyllä. Oma virhe. Tosiaan mä en vaan... Tuli mun itse asiassa väärä kohdekin valittuna. Joo. Tämmöstä. Toisaalta mä en oo vielä menettänyt noita. Nuo voi käydä hakemassa sieltä. Takaisin. Joo. Kirous loppu. Ai se loppu siinä sama... Aa, okei, okay, joo. Mistäs... Okei, okay, se olisi kiva tietää, että... Tässä on näitä hood-ikoneita. Tässä pelissä. Miksi se voi antaa mulle hood-ikonia, että mulla on kirous päällä? Sinä odottaa, että se... Ja niin hitsi, mulla on toi... Miekkana taitaa olla ihan suosina. Näkyy joku efekti. Joo, siinä näkyy tuossa keskellä ruutua tuommoinen noin, että sieltä tulee niinku höyryä ulos. Tää kaveri höyryää, se on kirjoittu. Mutta niin... Ai niin joo. Mä unohdin kirouksen pistää päälle. Joo. Vaan tommosia niinku valojuovia menee ylöspäin. Se on se sormuksen efekti, se höyryäminen. Joo, aivan. Totta. Noni, nyt paremmalla. Ah. Koree. Viimeistään sit kun lyönnit menee läpi, että joo, siinä vaiheessa mäkin tuossa äsken huomesta. Ai niin joo.
No ton kasan vois tuota hakea nyt tuota sieltä. Tää on tää ujokummitus tässä. Toinen ujokummitus. No mä sanoisin, että se on joku 10 minsaa varmaan toi. Tää niinku askeleen eteenpäin, kun se lyö. Aika mielenkiintoista, se ottaa itsensä vasemmalla jalalla askeleen. Kun siinä on itse asiassa 2 askelta. Kun se lähtee pistämään. Ei ole mitenkään ennen kuulunut, että toi on yksi tekniikka, mitä käytetään. Tuntuu, että siis tää... Kaksi ruutua. Okei, molemmat hyökkäykset siirtyy yhtä pitkälle eteenpäin. Näin mä. Okei, uudistin kirjauksen. Ihan tyhmä taistelu. Kirous loppu. Aika jännä, että se loppuu just tossa. Mä nimittäin uudistin sen ennen kuin mä menin tohon sillalle. Tulisikohan ne, että noin vaan ottaa sen pois. Näin mä joo. Ei uutta kirousta tuu, jos se päällä joo.
väliaikainen. Ai niin joo. Mennään ylös. Täytyy toi miekka korjata ennen kuin se hajoaa ihan täysin. Samasta syystä 3 kertaa pelkään, niinpä. Mut lähinnä sen takia, kun UI ei kerro, eikä peli anna mahdollisuutta. Eli sitä ei voi uudistaa. Mä tiedän vasta sitten, tai en tiedä itse asiassa, sitten kun alkaa mennä iskut läpi. Ja siinä vaiheessa niin kun se pitäisi olla. Niin pitäisi itse asiassa tietää olla joku sekuntikello itsensä. Manuaalisesti mitata itse sekuntikellolla, että kuinka kauan sitä kirjoistaa. Lähes yhtä huono kuin se, että sä pelaisit puolella HP:llä on se, että niinku sä et tiedä itse asiassa, kuinka kauan sulla on kirjoista jäljellä. Seurata. Joo, mutta kun niitä... Joo, mutta kun se, ne ei anna ennakkovaroitusta. Ne ei anna ennakkovaroitusta. Ne ei ole UI. Se on efekti, se ei ole UI. Ja ne ei anna ennakkovaroitusta. Ihan niin. Katsotaan Googlesta, että kauan se kestää. 5 minuuttia. Toi on kyllä hirveän pitkä aika. Selvä, tehdään sitten niin, että pistetään sekuntikellolla. Noin. Nyt täytyy korjata tää miekka, koska... Saan tästä sadistista nautuntaa. No hyvä, että katsojat viihtyvät, koska... Sehän on kaikista tärkeintä näissä striimeissä, että katsojat viihtyvät, että se on, silloin on jotain toteutettu oikein tosiaan. Toisaalta se puolella HP:llä seikkailukin olisi aika niinku sillai vähän nihkeetä. Tämä on sitä itsessään. Niinhän tää vähän tuppaa olemaan. Niin siis... Niin, toi on taas, että... Mikä niin kun on reilua ja mikä on vaan sillä, että... Pelin kehittäjät on ollut laiskoja. Koska siis tässä on vasemmassa yläkulmassa, mä näen UI:ssa, on statusefektejä. Okei, jos mulle annetaan status, miksei sitä voi UI kertoa? Taas kerran, on olemassa monia tapoja, millä keinotekoisesti voidaan vaikeuttaa peliä. Et se, että niinku... Jotain asiaa ei kommunikoida, niin se on keinotekoista niin kuin pelin vaikeuttamista. Se ei ole niin kuin... Mä kuvittelisin, että tää, vieläkin tää Dark Souls, tää ei ole keinotekoista vaikeuttamista. Tää on ihan tasan tarkkaan sun omien niin kuin
virheiden aggrivointia ja sitä, että ei pidetä niin paljon kädestä kiinni kuin ehkä muut pelit pitää. Mut silti se ei niin kuin poista sitä, että pelin pitäisi olla laadukas. Pelin pitäisi olla viimeistelty. Tämmösiä pikkujuttuja. Nyt mulla ei ainakaan hajoa toi miekka, mikä on ihan hyvä juttu. Onko sulla repairboxia? Mä en usko, että mulla on. Sen takia kato, mä lähin hakemaan. En oo vielä ostanut sitä repairboxia. Klonkulta pitäis. Se oli kohtuullisen kallis, muistaakseni. Tää on kallis ja kallis. Pari tonnia. Se repairboxi, eli no joo, ei hirveesti. Tässä vaiheessa peliä. Ei maksa paljon. Joo, ei siis. Se on lähinnä, että jos uhkaa joku ase, rikkoutua kesken tappelun, mutta toistaiseksi on todennut, että toi on vielä ihan järjellisen matkan päässä toi. Seppä. Et mikä takia se menee huonoon kuntoon se miekka, niin totta kai kun mä hakkaan sillä seinää, niin nuotiolla voi. Okei, nuotiolla voi korjata aseita. Eli mä en voi niinku sitä kesken niinku tappelua korjata. Se on vähän strategisesti ehkä vähän huono. Joo, anyway, edelleenkin niinku se oikee tavoite tässä näin on. Taktiikan kehittäminen. Noniin, eli Ajastin Transient Curse. Viiden minuutin aikaa. Se apaut riittää tähän kohtaukseen. Repair borderilla voi korjata ilmeisesti niin kuin taistelun aikana. Selvä.
tämän takia mulla on pidempi terä, että saa vähän niinku kauempaa. Ei tarvii astua ihan niin lähelle. Taas yks täällä vielä yks. Ei näytä olevan. Toi pelästytti. Toi pelaaja. Okei, minuut 3.55 mennyt tällä hetkellä. Eli 60 sekkaa aika. Perässä hiihtäjiä on tulossa. Mun mielestäkin tuo kirous on kyllä ihan hyvin infattu pelaajalla, onhan tuossa nuo valjuovat aina sen aikana. Vaatii vaan huomion kiinnittämistä. Mikä on huomion kiinnittäminen on eri asioissa todennäköisesti. Tässä on sää. Kiinnitä tällä hetkellä tosi monta asiaa huomioon. Nollataan toi. Pelaaja kiinnittää tosi moneen asiaan huomiota. Ja siis tietokonepelithän on lähtökohtaisesti, niissä kiinnitetään asioita moneen asiaan huomiota. Siis se on ihan lähtökohtaisesti, niin tietokonepelaajat on parempia kiinnittämään useampaan asiaan huomiota kerrallaan. Noniin, missäs niitä ikäviä tyyppejä on? Viismin saa aikaa. 30 sekkaa kuluu. Et jos pelkästään niinku partikkeliefektit olisi riittävää kommunikaatiota, niin me ei tarvittaisi tämmöistä uhita. Ja pelaaja voisi hitpointsit laskea siitä, että paljon se vuotaa esimerkiksi verta. Joo. Tiedän. Ui kommunikoi ihan tarkoituksella pelissä niin pelaajalla. Et sitten jos siitä ruvetaan poistamaan jotain tietoa, niin sitten se on niinku... Oho, siellä menee yks. Varmaan on tulossa kiippuun. Ja tässä on niinku... Se mikä tämän tekee mukavaksi on se, että tämä haastaa monella tavalla. Ylipäätään ne niinku... Yps. Yps. Joo. Eli mä en pitänyt tossa näin äsken tarpeeksi huomiota reunasta, niin mä tipahdin sen yli. Eli sama se on, kun katsoo omaa pelihahmoa vai sekuntikerhoa. Toisessa ei tarvitse ottaa silmiä pois suunnasta. Olen eri mieltä. Havaintokenttä on jaettu jo aika moneen asiaan. Ja mitä enemmän niin kun sä joudut kiinnittämään pikku yksityiskohtiin huomiota niin kun ruudulla, niin sitä enemmän se rasittaa pelaaja. Sitten alkaa vaan yksinkertaisesti tulla liikaa informaatiota, että alkaa informaatiota tippua pois. Varsinkin kun tosi paljon niin kun, nämä partikeliefektit on flavoreita. Eli ne on flavoreita tosiaan niin kun tähän peliin. Eli ne niin kun kommunikoi, mutta ne on enemmäkseen siellä niin kun vaan antamassa tunnelmaa kuin että antamassa informaatiota. Okei, mulla on sormus päällä ja kaverilla on kuuma sen takia, mutta se on niinku... Niin. Mulla varmaan meni toi kirous pois päältä. Tosta sen näkee. Tostahan sen nyt näkee parhaiten, jos on
toi on harmaana, tai siis värittömänä, niin silloin se on, silloin se on se kirous, niin se on päällä. Pidän siitä, että joku asia on esitetty pelissä konkreettisesti jonkun logon kautta nurkassa, siis se on UI-elementti. Ne on UI-elementtejä ja UI-elementtien ja pelaajan välinen suhde on user experience eli UX. Nyt niin kuin ongelmana on se, että esimerkiksi niin kuin UX eli user experience, niin tutkinta lähti toisesta maailmansodasta liikkeelle, missä niin kuin tapahtuu lento-onnettomuuksia hyville lentäjille. Ja sitten kun ruvettiin selvittämään, miksi niitä tapahtui, niin niillä oli itse asiassa, niillä oli niin kuin laskutelineiden vipu ja kaasu oli vierekkäin, täysin identtiset vivut. Laskeutuessa jätkät vaan veti, piti vetää kaasu pois, niin ne veti niin kuin itse asiassa ton laskutelineet sisään ja ryminällä tonttiin. Eli niin kuin se oli niin kuin ergonomia kysymys. Se oli ergonomia ja kysymys ja niin kuin se, että miten ne hallintalaitteet on siellä ohjaamossa järjestetty. Eli käytettävyys. Ja sitten niin kuin ergonomiasta irkaantuttiin sitten vuosia myöhemmin käytettävyystutkimus, mikä on niin kuin että okei, että tässä softassa tai auton ovessa ei ole mitään ongelmaa. Se toimii niin kuin se pitää. Mutta et niin kuin osaako käyttäjä käyttää sitä oikein? Eli käytettävyys. Ja esimerkiksi niin kuin netistä löytyy sivustoja, missä sä voit testata esimerkiksi kotisivuja, erilaisia web-sivuja ja niistä maksetaan ehkä jonkinlainen nimellinen palkkio sitten. Niin käytettävyystestauksesta. Se on yksi iso osa niin kuin tätä näin, että miten käytettävä se on, että jolloin niin kuin siihen yhdistyy kaikkea niin kuin havaintopsykologiaa ja tällaista, että jos mä käytän symbolia, niin jos mä käytän sitä symbolia, niin ymmärtääkö suomalainen sen kuin japanilainen. Että ne pitäisi olla sen verran universaaleja, että ei tule kulttuurista tulkintavirhettä esimerkiksi. Eli joo, UI ja UX on tosi tärkeitä osia nykyään niin pelin suunnittelusta. Et vanhoissa peleissä niihin ei oikein kiinnitetty taas kerran huomiota. Mutta nykyään niin esimerkiksi niin web-sivujen kohdalla niin se on äärimmäisen tärkeää, että se on käytettävissä. Se kommunikoi oikeat asiat, että sä ymmärrät mitä sillä pystyy tekemään. Ja niin kuin milloin vaan. Tuolla on ihan kohtuullisen iso kasa kyllä tuolla noita sieluja tuolla vihreässä paikassa. Täytyy nyt päästä sinne taas. Siellä on potti vaan kasaantunut. No ainakin vähän motivaatiota. Sitten kaikki niin kuin havaintoihin liittyvät jutut, muutkin kulttuurillisesti voidaan puhua monesta asiasta, että tietyt asiat, niin ihmiset reagoi eri tavalla tiettyihin elementtiin ja näin edespäin. Ja sitten jokaisella ihmisellä, vaikka keskimäärin tietokonepelaaja, niin pystyy seuraamaan 3 kohdetta, itse asiassa parhaimmat pystyy seuraamaan 5-6. Tosi pitkään oli niin kuin ajateltiin, että ihmisellä on niin kuin kova koodattuna tonne aivoihin, että se ihminen pystyy vain 3 kohdetta seuraamaan yhtä aikaa, mutta tietoinen pelaajat on sillä lailla niin, että he on tottuneet seuraamaan montaa kohdetta niin näissä peleissä. Tässäkin joutuu aika monta asiaa seuraamaan yhtä aikaa. Sen verran paljon, että itse asiassa mulla niin kuin, mulla loppuu havaintokenttä yksinkertaisesti on. Vaan niinku täysin niinku, että ei vaan kiinnitä huomiota kaikkeen. Ja se on ehkä, se jos kattois tätä nauhoitetta niinku jälkikäteen niinku hiljaa, ihan niinku hidastettuna ja kiinnittäis huomiota,
Twitchiinhän on saatavilla muuten semmoinen ohjelmapätkä, mikä näyttää katsojille, että mihin mä katson tuossa ruudussa. Mutta se vaan ilmeisesti pitäisi olla toi kamera nyt niin pistettynä tuohon eteen eikä tuohon sivulle. Mutta että joo. Kyllä. Joo, välillä tulee liikaa informaatiota mullekin näissä videoissa. Ja sitten mä vaan yksinkertaisesti välillä harjoittelen asiat sillä, että ei tule... Okei, nyt meni. Mä unohdin kato pistää tuon ajastuksen päälle. Nyt on suunnilleen. Jos käytät vaikka loitsua, jossa sytyt itse tulee, niin omasta mielestä on parempi, että pelihaamo on olla tulessa kuin että nurkassa on vain UI-elementti, jolla asia on informoitu pelaajalle. Mielestäni mitään vähemmän UI-elementtiä sen parempi. Joo, tää on ihan totta, koska siis informaation... Se, että sä saat liikaa informaatiota, se ei ole missään nimessä hyvä. Samat tämän kirjauksenkin kohdalla toki valojaumat voisi olla näkyvimpiä, sinä ei kiistä, mutta mielestäni UI-elementit ei ole yhtä hyviä keinoja. Se on tosi hankala juttu ja nämä on tosi yksilöllisiä juttuja, koska niin kun, ei ole olemassa niin kun tällaista täydellistä UI-elementtiä tai semmoista, mikä kertoo kaikille ihmisille saman jutun. Se, että se UX on, se on oma tieteenalansa, koska se on ihan oikeasti niin kun, melkoista rakettitiedettä. Havaintopsykologiaa ja muuta sellaista. No. Se on kyllä... Mutta se on hyvin mielenkiintoinen ala, että mitä ihmisen itse asiassa... Kun ihminen pelaa, niin mihin asioihin se kiinnittää huomiota ja mitkä vaikuttaa sen niin kun, päätöksentekoon ja muuhun sellaiseen. Ylipäätään sosiologia ja havaintopsykologiakin tosi mielenkiintoisia juttuja. Itse tikkaan kovastikin siitä. Noniin, pääsin viimekin antamaan teille köniin pahuksen monsterit. Eikä sekään mennyt hirveen hyvin. Mutta ainakin sieluja on kohtuullinen kasa. Joo. Mä en oo täältä vielä löytynyt kyllä nuotio itselleni. Mikä on vähän sääli, mutta... Nyt kun mä sain ton kasan noita sieluja, niin nyt voisin ihan oikeesti käydä nostamassa taas tasoa. Mä voisin voimakkuutta ihan pikkasen nostaa, koska niinku tossa jää muutama osumapiste jäljelle noille kummituksille. Voimakkuuden teoriassa pitäisi vaikuttaa siihen. Tää ainakin nostais jotain muuta, koska on varaa. Mut joo, ihan UX on... Jos pelataan retropelejä, niin se on vähän niinku oletusarvoisesti, että UX on, UI ja UX voi olla todella niinku karua seurattavaa, että vanhoissa peleissä ei vaan oleteta, tai retromaisissa peleissä, että niissä olisi niinku hyvin niinku, että se UX olisi niinku jotenkin erinomainen. Vaan niissä oletetaan ehkä, että se on niinku karvalakkimalli ok tästä UI:stä. Että siinä on niinku tärkeimmät asiat ja loput joudut pitämään mielessä. Koska kun se oli, muistaa sen, mitä pelaaminen on ollut Ysärillä, niin sä oot joutunut ihan oikeesti kirjoittelemaan paperille muistiinpanoja peleistä.
ja tällaista näitä ei ollut, automaattikartturia ei ole ollut pelissä ja muuta tällaisia näin niinku ihan perusjuttuja, mitä nykyään tota noin niinku pidetään olennaisena osana, niin jos joku tekee niinku retropelin, niin siinä todennäköisesti ei ole mitään automaattikartturia tai sellaista. Sen takia tämä Dark Souls on niinku vähän retromainen nimenomaan niin monellakin tavalla, että no niin, mitäs nostaisimme nyt myös sitten? Strenaaman nyt ainakin halusi. Enduranssiakin staminaa vaan lisää, koska se voi olla hyvin helposti loppumassa. Dexaa mä mietin kanssa, taas sitten niinkun en käytä aseita, jotka vaatis sitä hirveesti. Taas vähän parempi olo, kun ollaan kokeneempia. Mut joo, itse tosiaan pelaan retropelejä luultavasti sen takia, että kun on niinku tottunut siihen, että on aloittanut pelit pelaamisen tosi alkeellisten, siis nykypelaajan standardeissa, niin tosi alkeellisten pelien kanssa. Jos olette katsonut semmoista Angry Video Game Nerd, se on Dexaa se joo. Mulla riittää just sopivasti Balderin miekkaan toi Dexa. Siis sillä lailla, ettei tuu miinuksia. Niin, Angry Video Game Nerdia, jos olette seurannut, niin se juo olutta ja kiroaa ja pelaa vanhoja Nintendo-pelejä. Niissä on ollut tosi huono UX. Ja ylipäätään niinku pelien lyhyyttä on kompensoitu äärimmäisellä vaikeusasteella ja näin edespäin. Nyt mä keksin mitä toi tekee. Toi raaputtaa selkää, sillä on kutisee selkä, niin sen miekalla yrittää vähän raaputtaa. Toinen selän raaputtaja. Taas nyt 7 minuuttia kulunut, mulla ei voi enää olla se päällä. Joten niinku näitä transient cursejä kuuluu ihan hyvää tahtia. Hauska, että meillä on eri mielipiteitä ja siitä pidetään niistä vahvasti kiinni. No siis, kun UX:kin on semmoinen asia, että siitä on niin monta eri näkökulmaa. En mä kyllä tota halunnutkään tehdä. No joo, omat sormet. No niin, nyt mä saan kahdella. Mut sitten kun sä teet ensimmäisen kerran jonkun audiovisuaalisen tuotteen jollekin toiselle ihmiselle, niin se joudut miettimään, että mitä se ihminen, miten se tulkitsee asiat, kun se näkee sun audiovisuaalisen tuotteen. Vaikka teet pelin ja siihen uin, niin sä joudut sen informaation harkitsemaan. Ja näissä tilanteissa niin kun ei voi lähteä siitä, enää vieläkään kuolla kahdesta. Tai kuolla. Eliminoidu. No kummituksia kuitenkin, ne on jo valmiiksi kuolle. Ja pelin kehitys on tosi armotonta sen takia, että niinku pikku looginen ongelma voi niinku olla tosi iso. Tosi iso sen pelaajan kannalta. Sitähän elokuvan teko on aina. Joo, se on. Okei. Miksei mulla mennyt toi sekuntikello päällä? Joo, elokuva on kans sellainen
elokuva ehkä enemmän vetoo kans niinku tunteisiin. Kun taas niinku tän täytyy sun liskoa, pelin täytyy sun liskoaivoja jotenkin miellyttää. Siis kun... Ja tää on niinku kysymys siitä, että kun meillä on Suomessa ikäraja kriteeristö, ja me käytetään periaatteessa, käytetään ulkomaisia, belgialaista tai yleiseurooppalaista, mutta kotimaassa periaatteessa pitäisi käyttää niinku tota suomalaista ikärajakriteeristöä sekä elokuviin, TV-sarjoihin että sitten tietokonepeleihin. Kaksi täysin erilaista mediaa. Nää eri kohtiin sun aivoista, niin eri kohtia sun aivoista niin kun tosiaan lähtee pelit ja televisio aktivoitumaan. Tässä on enemmän strateginen ajattelu mukana tässä tietokone peleissä. Ja niin kun, ja se on todennäköisesti syy, minkä takia tulevaisuudessa, no niin, saatiin lisää näitä. Tulevaisuudessa tulee olemaan se tilanne, että joudutaan peleille ja eli interaktiiviselle medialle ja perinteiselle medialle, passiiviselle medialle, niin tekemään eri kriteeristöt, koska ne on vaan yksinkertaisesti kaksi eri taiteen alaa. Mä kuulin semmoisen huhun kanssa muuten, jos saa vaihtaa aihetta, että niin kun kirotulla aseella pystyis kans vahingoittamaan. Joo. Jagged Ghostblade. Tää tekis niin myöskin damagee. Ilman, että on kirottu. Joo, tämmönen kuuma vinkki tuli, että niin. Tää on myöskin lähitaisteluun ehkä vähän parempi. Okei, tää on tommonen hassu. Kokeillaan lähimpään kummitukseen sitä. Pikkupuu. Päivitetty. Täällä on tää nimenomaan tää... Mitäs on tämmönenkin mahdollisuus? Joo. Nyt kun menee lähitaisteluksi, niin... Et oo ikinä saanut veitteet droppina, mä oon saanut jo kaksi. Huomatteko sitä? Juuri se asia, mistä puhuimme, niin tapahtui taas. Vähän kauemmas nyt vaihtaa lasitte. Joo. Tai sitten mä yksinkertaisesti pistän, niin... Ajastin päälle, mutta toisaa Transient-kurssi saa nyt olla tuossa hetken aikaa, koska mä haluan nähdä, että kun se menee pois päältä, muuten tapahtuu pienimuotoisia vahinkoja.
Strina ei vielä oikein auttanut tuohon noin. Siltikin ne jää niin. Noin. Eli meillä oli se ongelma, että tässä rupee tulemaan niinku ihan törkeä määrä porukkaa täältä. Okei, tosta pääsis periaatteessa. Okei. Sen kappaletta. Vähän alle 3 minuuttia aikaa. Ja mä en ehkä osaa rullata. Tarkoitan tehokkaasti, että... Tuntuu siltä, että mä oon vähän hidaskin nyt. Jostain syystä. En tiedä mikä toki. Hit and run. Kaikista sankarillisin taktiikka ikinä. Taisi tulla vähän joulukiloja mukaan. Joo, jotain sinne päin. Tää oli hauska. Okei, mutta edistystä tapahtuu. Tärkeintä on, että edistystä tapahtuu. No mun on pakko varmaan pitää toi tossa noin, koska... Se on nyt ehkä mun silmille tarpeeksi iso merkki siitä, että... Että tosiaan niinku... Tuo kirous loppuu. Mä en ollut tarpeeksi varovainen tuossa äsken, mutta noin muuten periaatteessa, niin tuonne hit and run -taktiikka. Tosi supersankarillista, mutta niin se vaan on, että... Vetsi oli painavampi kuin jousitus, niin muuten onkin. Totta. Toisaalta. Tosiaan 100 grammaa liikaa painoa. Okei, nuolet eivät vaikuta näkee yhtään mihinkään. Eivätkään heitettävät asiat myöskään. No on toi aika kevyt kilpikin kaiken lisäksi. Ja kasaappais. Onhan näitä niinku... Tarika. Butleri. Okei. Okay. Pärjätään ainakin. Mä tossa noin täytyy vähän ehkä tosiaan niinku välttää sitä, että rullais johonkin karkuun. Jorpakkoon. Näköjään noilla on jonkinlainen partioalue, mitä ne ei mielellään jätä, noin kummitukset, niin
siinä mielessä ihan ok, että tekee vaan hitän rajan taktiikalla sisään ja ulos. Niin. Mä paljon rullailen muutenkaan. Joo, ei tämä paikka oikein siis silleen niin kuin houkuttele siihen toiseksi rolliin vielä kuitenkin kohtuullisen paljon taminaa. Sisään ja ulos, Rami 2021. Joo, vaimo kertoi, että tämä on Ramin taktiikka, hyvä homma. Kössi. Streamin otsikoksi voi vaikka vaihtaa, että puolella mielenterveydellä seikkailua. Tää vähän hitaampi, mihin on tottu. Vahingossa vaihtui toi noin puukko käteen, mä en huomannut sitä. Ha. Taas Ghost Blade. Onko se ihan varma, että sä et saanut droppeina näitä? Okei, jos et sä pelannut tätä tasoa, niin joo. Sitten mä ymmärrän kyllä, että sitä vaan ei. Peek-a-boo. Okei, taas oli. Okei, nyt tätä on. Noi teikäläisiä on vähän liikaa. Vähän sokee kummitus. Tällä kerralla, joo. Taisin muutaman kerran kuolla tuolla, joo. Sitten opit välttämään tätä paikkaa. Eikö se niin ollut se tarina? Tuolla on sulla noita. Okei. Ei juosta kuitenkaan rotko. Mä unohdin ottaa pari kirousta mukaan. Ei voi kirjaimellisesti välttää, jos haluaa mennä läpi, niin kuin tästä pääsee jonnekin tonne pohjalle.
Fat Rolli on Fat Rolli. Okei. 4-4-6. Otellaan, että loppuu toi efekti. Aika lähellä reunaa, mutta hyvin pärjätään vielä. Okei, käy vaan lyömässä mua ja lähtee heti pois. Ja mitäs reilua tässä nyt on? Märikoon teidän huonekalut sitten kostuksi. Okei, kolme tuli kimppuun samaan aikaan. Tällä reunaa konkreettisesti ja henkisesti. Kyllä tämä on ihan totta. Okei. Sitten aloitamme taas kaukaa. Vähän ehkä väärä ase tuohon kanssa. Nyt mä oon taas nopeampi. Jos kuuntelet tarkasti, voit kuulla mun sadistisen naurun kaukaisuudessa. Tai se yskii siellä. No mutta siis päästiin kuitenkin eteenpäin. Mä tein nyt havainnon noitten käyttäytymisestä, että nehän ei näköjään niinku... Kaikki ei oo tulossa päälle, vaan ne menee takaisin sinne veteen. Pokeri erä kesken tai jotain muuta sellaista.
pelkureita. Ei, niillä on muuta tekemistä. Niillä on siellä tota noin, pokerit eräjuuri kesken. Mitäs muuta teet kummituksena, kun pelaat jotain korttia päältä pitkästä? Chernobylitea kans niinku, tai miten se nyt lausutaankaan, että tänään kokeillaan. Se on ilmeisesti kans vähän semmonen hardcorempi peli. Et ei ole niinku semmonen niinku kasuaali, vaan niinku aika lailla niinku tämmösiä selviytymis-, managerointi-, kauhuelementtejä sisältävä stalkermainen peli. Kesken puutoksen mustat, että hella jäi päälle. Joo, näin juuri. No, mutta tää on tää juurikin se, että pelit on pelejä. Tietokonehan ei ajattele yhtään mitään, vaan toteuttaa ohjeita tasan tarkkaan. Mitä sille on annettu? Et sen takia, että jos meinaa saada niinku tällaisenkin peliin, niin sitä ihan niinku tämmöstä näin niinku variaatiota noitten vastustajien toimintaan ilman, että ne tuntuu niinku totaalisen randomeilta, niin se on aikamoinen saavutus. Mun mielestä tässä pelissä on tosi hyvin itse asiassa onnistuttu siinä, että siinä on pientä variaatiota noitten käyttäytymisessä. Ei ole täysin deterministinen tää peli. Tämä on muuten itsensä ihan realistinen lisäys, että stamina vaan ei kulu, jos sä pidät kilpeä edessä, koska kilven käyttäminen on aika raskasta. Epäkohteliasti ohita on etumaisen tyypin. Tossa oli noillekin annettu komennukset, että pelaaja ei saa kinettää noita hirveän kauas. Niin ne niinku kääntyy, törmää näkymättömään muuriin, kääntyy takaisin sen jälkeen. Niinku pelaajat on tosi hyviä tämmösiä säännönmukaisuuksia peleistä löytämään, koska näitä tulee, tässä tulee aika paljon monta toistoa.
Kyllä mä tykkään enemmän tästä näin niinku keskiraskaasta pelistä. Mun mielestä tää parempi responssi tässä näin niinku. Okei, 355 minuuttia aikaa. Tekoälyn exploittaminen on kannattavaa tässä, joo. Ja on se kannattavaa niin kuin joka pelissä. Et niin kuin, ja sitten ihmiset tekee sitä myös niin kuin luonnostaan. Et se on semmoinen, mistä on ihan turha niin kuin kenenkään kehittää ja valittaa. Et miksi niin kuin pelaajat käyttää tekoälyn heikkoutta hyväkseen, koska siis ollaan ihmisiä. Tykätään mennä niin kuin siitä, missä aita on matalin, niin siitä tosiaan niin kuin läpi. Mutta niin tämä sekuntikello auttaa nyt tosi paljon tässä tällä hetkellä. Periaatteessa tästä vaan kaksi tappaa. Tai eliminoin. Sitten täytyy peitata noin. Ei! No joo. Oma vika. Mä olin mittaillut sitä, että paljon se ottaa etuaskelta, mutta nyt se otti vaan liikaa. Aika vähän tuossa on tilaa. Tiedä yhtään mitään. Nollataan mittari. Tää on osoittautunut vaikeaksi alueeksi. Joo. Siinä on niin vähän annetaan monta asiaa, mitä pitää ottaa huomioon ja sitten niin. Tosiaan monessa kohtaa voi tehdä virhettä. Tietysti täällä ei ole turvakaiteita yhtään missään, että se on tämän pelin tyyli. Että se ei ole ongelma. Mä vaan niin yksinkertaisesti mä hakkaan päätäni seinään tai kiveen. Ja sitten se kivi hajoaa jossain vaiheessa. Tää on muuta. Mutta me ollaan saatu muutama taso jo täältä, että siis tää ei ole millään tavalla niinku turhaa pelaamista. Me aika hyvin pistettiin vaivaa siihen, että tosiaan saatiin ne aikaisempi potti takaisin ja siitä sai mitä kolme tasoa, mikä on aika hyvin itse asiassa siellä. Ei voi väittää, etteikö peli olisi edennyt. Se ei vaan pelin eteen ei tarkoita sitä, että sä pääset tason läpi, vaan että opit enemmän tasosta ja pelin systeemeistä ja myöskin saat kokemusta tällaista tyypillä. Kaikki on edistysaskeleja, niin ehdottomasti ne on kyllä. Sen nimenomaan tyyppi, joka turhautuisi, niin se turhautuisi siihen, että sillä ei tapahdu edistystä. Ja yleensä se varmasti tapahtuu sillä, että aloittelevat pelaajat menettää sieluja alussa. Ne ei osaa pelata, sitten ne pelaa, saa sieluja, sitten ne menettää ne. Tai sitten se ei pysty niin pääse hakemaan niitä. Niin. Parempi, että oppii jonkun asian hyvin, kuin että menee helposti läpi eikä opi mitään. Tää on ihan totta. Tosi mulla on se ongelma, että mä usein niin totun pelaamaan tietyllä tavalla ja sitten pistetään ajastin taas päälle. Sitten tosiaan vähän niinku vaikeuksia asennoitua uudestaan, mutta tää on tätä näin. Eikä voi siis
on se sen ikäinen, että ei voi luottaa myöskään reflekseihin, että kyllähän ne refleksit auttaa. Jos haluaisi e-sporttiin, niin ne hyvät refleksit ei edes riitä. Mä oon tuolla oikeasti lahjoja, paljon pelaamista ja pelitietoutta ja hyvä kunto vielä kautta. Hyvä. Aika paljon asioita pitää olla. Deftistä, missä saatiin se kirous, niin siellähän mä nyt tiedän periaatteessa, miten pääsee tonne sinne niinku lopputaisteluun, että se voi olla, että ottaa seuraavaksi vaan sen ja menee sinne tosiaan niin haastaa riitaa. Noniin, taas meidän niin mennä yli äyräiden. Päivittää itsensä. Olen huomannut, että kun 3 eri buildia tässä pelissä, niin jokainen kerta on ollut uudelleen opettelu. Se on tietysti ihan hyvä, että tässä on niinku eri tapoja. Mä en tiedä, oliks Demon's Soulsissa loppujen lopuksi hirveän monta eri oikeita tapaa pelata sitä, mutta niin tää on selkeästi, että se vielä kuulostaa niinku sen verran friikiltä tavalta, että pelata, että se voisi olla. Se on mielenkiintoinen. Mikä haastaa itseään? 2.50, eli 2 min saa aikaa. Mä otan tuon valmiiksi tuohon. Että meillä ei ole poloknensialaisessa miekkailun harjoituksissa niin opetettu, että miten lyödään kummitusta, joka on puoliksi lattian läpi. Strena eroaa tosi paljon Dexasta ja Sorcery on taas sitten ihan molemmalla planeetalla. Sitten on vielä pyromaani ja klerikkokeili, mutta pyromaani kuulostaisi aika tuliselta. Kyllä tässä olisi minuutti vielä aikaa. Taisi olla tason verran jo sieluja. Okei. Okay. Naapurit tosta noin lähtee tulemaan. Oliko nää jo järjettömän nopeita nää kummitukset? Peekaboo.
kyllähän siitä tuli yksi. Ei kun ne tuli vedestä. Unohdin katsella tuota, että menee jo kirous pois päältä. Hei, juu, täällä ei voi käydä. Yksi huone vie eteenpäin, sitten voisi ruveta lopettelemaan. Sillain. Tässä on se hyvä puoli, nyt ainakin tietää, mitä pitää varoa. Ajattelin, että tämä kerta tätä peliä menee ihan oikeasti grindauksen piikkiin. Ja ihan se on vähän tupannut menemäänkin tänään näin, että ei siinä mitään ihmeellistä. Viime kerralla nimittäin päästiin jo aika paljon eri uusiin paikkoihin, niin se on silleen... seikkailunsa vähän jokainen kenttä. Beaverry of Ghost, try item, weakness curses. Onko noin semmosia, että sä et voi siihen vapaasti kirjoittaa, vaan sun täytyy vaan valita jostain listasta, niin toinen, mitä sä kirjoitat siihen. Olisi kyllä hauska, kun saisi mitä tahansa hävyttömyyksiä sanoa. Joo, mutta sitten kun siellä alkaa olla jotain poliittisia viestejä, niin tämä on se, että minkä takia niin kun esimerkiksi Hearthstoneissa sä et saa tota noin, niin kun, chatissa on vaan muutama tota noin, niin kun, tämmönen valittu viesti, minkä voi sanoa. Ja sitten, mutta kun sitäkin pystyy, siinä on Bell Blade, niin sitten kun kaveri saa tuhottua sun kortin, niin yleensä well played, joten sitäkin voi niinku käyttää pottuiluun, että et niinku, kaikki kommunikaatio on vähän sillai ikävästi niinku, et oikein niinku hirveen moni
vähän niinku kaikissa peliyhteisöissä ongelma on se, että... Jotkut ihmiset on painioita. Trier. Tässä on kaikkea Trier Amazing Chest Ahead. Ei. Tuossa tää oli tosiaan niin kuin vähän väärän suuntaan lähti. Lähti toi rolli. Tän takia mä en rollaa usein. Niin kuin totesit, sä et rollaa usein. No en mä rollaa usein, kun näin käy usein. Oho. Surullinen naama. Voisin sanoa, että kyllä se puolella HP:llä yrittäminen on vähän ehkä sellainen, että joo ei. Mä en usko, että tässä on myöskään siitä kyse, että kun on semmoinen fallasia pelin kehittämisessä, että pelin kehittäjät jos tekee itselleen peliä, tai kun ne on samat tyypit, jotka testaa peliä, kun kehittää. Niin sitten ne on yleensä tosi vaikeita, koska ne tuntee... Tasot on tosi vaikeita, koska ne tuntee sen pelin ja... Siitä ei välttämättä tule muuten haastetta. Niin pelin kehittäjän täytyy yleensä tyhmentää näitä tasoja tosi paljon. Että niin ihmiset, jotka ei ole aikaisemmin pelannut tätä, niin ylipäätään niin saa mitään irti siitä. Ja siis se on semmonen ehkä näkökannasta johtuva vinoutua. Mun mielestä tässä on ehkä niinku aika hyvä tää tasosuunnittelu kautta rantaa. Tää on niinku... Tää niinku haasteet on vedetty aika ylös, mutta ei liian ylös. Ei silleen, että on niinku täysin mahdottomia tilanteita, mutta sulle tuolla mestaripelaajat selviää. Try holding with both hands, jos edes sai kuollut ruumis yleenantoasennossa. Tää on ihan totta. Hyviä neuvoja. Jos ei nyt unohdettais tota on. Tää mitä mä nyt tällä hetkellä teen, mulla on tossa sekuntikello. Se on itse asiassa juuri se, mitä modaajat tekee. Et jos pelistä puuttuu joku ominaisuus, mikä siinä pitäisi olla, niin nykyään jos on peli, mitä pystyy millään tavalla modaamaan, niin kyllä sen pelaajat niin sen yleensä hankkii. Tekee siihen niin ohjelmanmuotoon. Mä en oo katsellu näitä Dark Soulsin modeja, että onks niitä loppujen lopuksi olemassakaan hirveesti. Että onko se pelaajakunta sellainen, että se vaan ottaa tän
tykkää siitä, että tää on semmonen hardcorempi peli. Et sen karkuun lähe. On pommi täällä sulla. Vältän juurikin rollaamasta tässä sillalla juuri sen takia, että se on niin todennäköisesti taas niin epäonnistunut tilanne kuin olla ja voi. Pedestrianmaisia parannusmodeja taideta käyttää. Niin, mä en tiedä. Jos pedestrian modit on vaan se, kun ne julkaisee pelinsä niin yksinkertaisesti puolivalmiina tai sillä, että niissä ei ole. Niissä on puutteita tai pelaajat saavat laajentaa niitä itse. Skyrimiin julkaistiin 3 kuukautta sen julkaisun jälkeen, niin toi tasoeditori ja muut työkalut. 3-4-1. Mulla on minuutti aikaa. Saan ehkä yhden täällä näin. Sitten täytyy muistaa toi pistää päälle. No pari erilaista modityyppiä. On Quality of Life-modit, mitkä parantaa, tuo semmosia ominaisuuksia, mitä pidetään standardinomaisina peleissä. Okei, siellä liikkuu jo. Sitten on ihan niinku visuaaliset ja sitten on peliä helpottavat. Ja peliä helpottavissa ihmisillä onneksi on niinku semmonen yleensä kohtuullinen järki, että niinku, et haluaks mä helpottaa tätä lisää, esimerkiksi Skyrim, Oblivioniin yksi ensimmäistä oli toi makuusäkki, minkä sä pystyit levittämään minne vaan, että sä pystyit nukkumaan niin missä haluat. Ja se oli ihan sellainen, mun mielestä oli Quality of Life päivitys, kohta pitäis noin. Se oli Quality of Life päivitys. Sitten kun ihmiset vertailee niitä, että jos se on kovastikin peliä helpottava, niin sitten se on niinku tyyliin yhtä hyvin voisi Godmoden pistää päälle. Että ja siis tää pelikin menettäisi muuten aika törkeästi tunnelmasta ja kaikesta muusta, jos tässä olisi Godmoden. Mitä ihmettä? Koska siis... Mä vaan löin tätä muutaman kerran ja se vaan ei ottanut osumaa. Transient kurssi on päällä, sitä on vasta minne 1,5 minuuttia käytetty. Oho. Okay.
ei mennyt tiukalle. Ei mennyt yhtään tiukalle. Tuossa ehkä Quality of Life-modi olisi ollut hyvä. Joo, se on tosi iso väittely taas kerran puolesta ja vastaan, että mikä pilaa vie tämän ydintunnelman tästä pelistä. Että jos tähän rupeaa pistämään helpotuksia, niin osa ihmistä sanoo, että se on... Okei, tuolla joku häiskä. Joo, siellä on joku. Että niinku se ei ole enää Dark Souls. Esimerkiksi Mass Effect Legendary Edition, joka mä pelasin just läpi, niin siinä esimerkiksi ykköseen oli tehty muutamia parannuksia, mutta ne ei vienyt sitä ydinpeliä pois. Ne mä korjas ehkä sitä, ne oli Quality of Life Change. Plus sitten sä voit siltikin kyllä pelata sitä edelleen Classic Modella. Mutta siinä on niinku esimerkiksi loot-droppitaulukkoa korjattiin, että sä oikeesti saat sieltä osia lootista, mitä sä et aikaisemmin saanut. Koska luutti... Oho! Se jätkä ampuu oikeesti. Nyt me siis, I can't take this. Ymmärrän hyvin. Tossakään mä löin taas ohi. Tikkaat. Okei, tämä ei ollut ehkä kaikista paras idea. Jaha. Kuka sinä olet? Well, this is a surprise. I don't get many visitors, except for ghosts. Do you have some business here? My name is Ingrid. I'm an old man, bound to these parts, but I don't mind a chat. I may even be of some help. Okei, tää osaa rikkoa kirouksen. Tonnin transient curse on tonnin verran. Resist curse. Ei tarvitse ihan kuulua bildiin toi. Katsotaan, jos mä saan sen toimiin, niin se voisi olla. Mua ainakin kiinnostaa testata, että... Kannattaa muuten puhua sille lisää. No, puhutaan sitten sille lisää. Miten se on säitä pidennellä? Hylkeen vartija. Ahaa, nää on tässä kulleja tarosormusten herrasta. Ahaa. Kiva. Okei, nyt se sanoo sen sama. Okei. Okay. Interesting.
Mielenkiintoista. You died. Mielenkiintoista tosiaan. Ainakin löydettiin se tyyppi, joka pystyisi parantamaan. Alright. Täytyy vaan seuraavaksi etsiä, että missä ne neljä häiskää on ja käydä slayaamassa. Siinä on suunnitelmaa. Okei, tää oli mielenkiintoinen peli. Grindausta aika paljon, 3 tasoa eteenpäin, paljon kuolemista. Se on Dark Souls. Siitä pitää nauttia. Pitää nauttia siitä, mitä tekee. Ja Dark Soulsissa, mitä sä teet, on kuoleminen. Joten Dark Soulsin pelaajat nauttii kuolemisesta. Tää on ihan selkeä juttu. Ysiltä mä voisin Chernobylitea niin testailla. Guns Blind playthroughta. Tai kokeilua ainakin. Jos katsotte tätä YouTubesta, muistakaa subscribeautua ja tykätä, koska muuten se algoritmi ei näytä niitä mun videoita yhtään kenellekään. Näin edespäin. Mutta hyvää päivän jatkoa ja kannattaa tulla illalla, jos Chernobylite kiinnostaa.